No niin, terve vaan ja tervetuloa taas pitkästä aikaa, tai no ei nyt niin pitkästä, pari viikkoa kun edellisen videon tein hamaran kanssa puiduille pelloille. Otetaan tuosta deussia ja lähdetään katsomaan mitä täältä löytyy. Tää on eilen vai toissapäivänä puitu pelto ja ihan mukavan lyhyt sänki. Ja tällä hetkellä ei sadakaan koko ajan tämmöistä pientä pilveä kyllä taivaalla on, että ehkä tässä vielä kastutaankin, mutta sadetakki on päällä. Vehkeet lauluu ja menoksi. Jee, ensimmäinen kolikko. Eipä tosta nyt hirveätä riemunkin liehduksia vie. 1 penni 1975. Muutama 100 vuotta pitäisi päästä vielä ikää taaksepäin. Ollut aika hiljainen pelto tähän mennessä. Mä oon tässä nyt semmoisen puolisen tuntia pyörinyt eikä oikein yhtään mitään, mutta tää on niin valtavan kokoinen pelto, että täytyy löytää sitä hotspottia vielä. No niin, ja seuraava löytö onkin taas mallia mysteeri. Sanooko tämmönen jollekin jotakin? Kovinkaan vanha varmaan ei oo, mutta olisiko jonkun koneen osa? Kertokaapa jälleen kerran. Tulihan sieltä jotain. Hopeakolikko. 5 kopeekkaa 1838. Ensimmäinen hopea muuten tälle kaudelle. Ei huono ollenkaan. Seuraavan videopätkän ajaksi ollaankin tultu jo metsään ja täältä löytyi tuommoinen. Mun mielestä joku solki tai ollut joskus. Tuossa on vähän vielä niin kuin nahkaakin jäljellä tai jotain, että ei tämä nyt kauhean vanha ole, mutta kertokaapa, jos tämäkin on jollekin tuttu. Jatketaan vielä vähän. Sieniämpäri pitäisi olla taas vaan mukana. Hirveästi on sientä noussut sateella. Mutta katsotaan, jos tulee vielä metsästä seuraavaa löytyä. No niin, eipäs hoppuillakaan vielä. Pitää aina joka kuoppa käydä uudestaan läpi. Eli samasta kuopasta kuin toi niin nousi nämä. Eli tämmönen metallirengas ja tommonen klipsu, mikä on mun mielestä aika lailla samannäköinen kuin tämä klipsu. Ja väitän, että nämä kaikki liittyy jollain lailla yhteen. Mutta minkä niistä nyt sitten rakentaisi? Tuossa on joku rautalangasta väännetty lenkkihän se on. Ei todennäköisesti mikään hirveän monimutkainen vehje ole ollut, mutta suksen side tai joku ei. No, kertokaa jos pystytte. Siellä olisi seuraava kohde. Aletaan kaivelemaan. Se oli nopeasti kaivettu. Yllätykseni ei ole kovin suuri. Käyn seuraavaan löytöön. Ei yllätykseni ole sen suurempi. Seuraava poluun varren löytö jo vähän sitten onkin erikoisempi. Mun mielestä tämä ei ole ihan naula. Tässä on terävä kärki. Poikkipäinen terävä kärki. Onko se mennyt poikkikin? Ehkä. Sitten siinä on tämmönen varsi. Hevosenkengän naula tää mun mielestä ei ole. Tää on aivan liian iso siihen. Mutta niin. Oho, nyt se putoaa. Aina pudotan kaiken, jos ettei huomannut. Taas näitä, että en minä vaan tiedä. Tiedättekö te? Tämä on nyt ihan hirveän noloa, mutta eihän minä näitä tunnista, mitä täältä nousee. Väitän, että on joku... Vanhahan tämä ei oo. Eihän, ei. Väitän, että on joku koneen osa. Eikö se ookin? Hyvä, sitä minäkin. Helpottaa, nyt mä tunnistan. Pullonkorkki. Tää mysteeriesineitä. Tämmönen rautapaakku, klöntti. Syvällä oli. Oli ainakin 10 sentis. Täytyy vähän kotona putsailla ja katsoa, että löytyykö sitten jotain
jotain muotoa tai kuvioa, mutta jotain ruosteista rautaahan se on. Voi himputti, kun löytyisi yksi selkeästi vanha joku juttu, mistä pääsis vähän kiinni. Onko tää nyt sitten semmonen mysteerimetsä? Olkoon ne vaikka semmonen. Tähän mennessä ainakin. No niin, ihan kun pyyntöihin olisi vastattu. Siinä on hihnaohjuri reestä. Poikki on mennyt. Eikö vain olekin? Jes. No niin. Mutta 1800-lukua, ei se vanhempi. Sielläpä pilkistää taas yksi tuttu tuttavuus. Kyllä se pullonkaula taitaa olla. Aha, aika tiukaskin. En tiedä, olisikohan kokonainen pullo. Pitäisikö sitä vähän vielä kaivaa? Jos se on vaikka alkon kokonainen pullo. Katsotaan mikä se on. No niin, katsotaan tähän loppuun vielä näitä isoimpia mysteereitä, mitä tässä nyt tuli näillä videoilla löydettyä. Eli jos lähdetään tuolta, toi löytyi sieltä pellolta. Sitä putsattuna ei sitä sen kummemmin selvää saa. Vähän jotain kuvioakin muka pinnas. Kiinnitysnappeja ollut. Niin. Ei auennut puhdistettunakaan sen enempää. Sitten mulla on tossa toi. Tää oli nyt selkeä sieltä mettästä, mikä löytyi se. Väitän, että on hihnanohjuri. Ollut tuolla reessä kiinni. Sitten tämä mysteeri juttu. Tommonen voimakas piikki. Pultilla kiinni. Tai niitillä. Hauskasti voisi väittää, että se on turboahdettu viskari. Ihan hyvin voi olla jonkun koneen ketjun piikki. Esimerkiksi. Sitten, mitäs meillä sitten oli tää mysteeriklöntti. Säilyy edelleen mysteeriklönttinä puhdistettunakin. Ruosteista rautaa päällä. Ei minkäänmoista muotoa. Rautaklöntti. Sitten viimeiseksi mä jätin tämän. Jos nyt katsotaan, niin mä väitän, että se on tästä päästä ollut vartettuna. Elikkä siinä lähtisi niinku samalla kuin puukon ruodosta, niin varsi olisi tuossa kiinni. Sitten siitä lähtee tommoinen levenevä vähän niin kuin terämainen juttu, joka kapenee kärkeen päin. Ja on mennyt poikki. Ja kumpikaan reuna ei ole terävä, eli ei ole puukon terä. Hirveästi voisin jopa väittää, että se voisi olla katkennut nuoli, eli tuosta jatkuisi poikkiteräinen nuolenkärki. Poikkiteräinen nuolenkärki tonne päin, mutta se on ihan arvaus. Tai voi olla ihan mitä tahansa muutakin kuin se. Mutta ei täällä käynyt näistä ideoita hyvän aikaista mun taskussani on tietenkin. Meinasin valla unohtaa. Tää sieltä pellolta löytynyt hopeakolikko. Elikkä 5 kopeekkaa. $5 1838. On pieni ja nätti kolikko. Melkein kattoin, että samanmoinen kuin se 10-penninen, mikä sieltä nousi. Mutta on nätti raha. Jos tää nyt vähän vielä suostus. No niin, no eipäs nyt hurjailla. Hyvänen aika.
Anteeksi, mä itse asiassa vaihdoin puhelinta ja mä en ole tämän uuden puhelimeen kaikkiin ominaisuuksiin ihan tyytyväinen. Tästä muun muassa puuttuu tuo laajakulma videokuvaus, mikä oli vanhassa puhelimessa. Se on aika huono puute mielestäni se. Mutta joo, toisin kuin sanoin videolla, tämähän ei ole mun ensimmäinen hopeakolikko, vaan toinen tälle kaudelle. Eli se ensimmäinen oli se, oliko se nyt 1300-luvun kolikko, mikä löytyy noista aikaisemmista videoista myöskin, jos haluatte sitä käydä katselemaan. Mutta joo, tämmöiset löydöt tällä kertaa. Mysteerimetsä oli tämä, mutta aika iso metsäalue. Mä taidan vielä palata sinne kyllä. Sitäpä ei tiedä, jos sieltä jotain vähän selkeämpääkin löytyisi. Varsinkin jos toi on nuolenkärki. Mä teen siitä ilpparin. Jos se katsotaan nuolenkärjeksi, niin se olisi aika hyvä. Se voisi mennä sitten rautakautiseksikin ehkä. Mutta eipäs nyt vielä ennakoida. Kiitos kun katsoit videon. Palataan seuraavalla videolla seuraaviin löytöihin. Hyvää syksyn jatkoa kaikille ja moi moi!